niin me mennään. Mitä? No. Jetkinen. No? Mä just katon täbii. Ja mulla on yritetään. Minä olen Manu ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan taas tämän Smash Mobs-peliä Kimiksin kanssa. Ja totta, tää pelaaminen saakillinen. Nyt. Se oli äsken hyvä ääni, nyt sä menet säätään. Nyt. Onko se hyvä? Joo. No. Se on vaikka hämäävää, kun Discordissa on erilainen kuin Skypessä. Okei, no. Tuu klikkaamaan. Siis totta, mä tunnin just peliin ja huomasin, että mulla on YouTube-rankki. Hei, Kimi. Mm-hmm. Ja hetkinen, onks mulla YouTube-komenta? Ujumaa. Eli nyt mä saan achievementtiinkin. Me ei ole samassa tiimissä, tee kautta Team Maano. Kautta Team Maano, 700 aikaa. Moi. No hyvä. Eli tota, tässä videossa mä puhun aika paljon. Mulla on niinku tos pitkä lista, jos ihmettelette, miksi mä katon tohon suuntaan, mulla on pitkä lista siinä, mistä mä pitää puhuu. Ja tota, pitkästä aikaa facecamia, mä tosiaankin puhun tässä. Mutta jossain vaiheessa mulla on nyt, niin. En kyllä osannut odottaa, että mä saan joku YouTube-raitin tänne. On 2 kuukautta. Tota, mä laitan sen hakemuksen, mä luulen, että mä saan sen. No niin, mä hyppäsin alas. Okei. Okay. Eli tota, aloitetaan nyt näistä puhuminen. Tota, eli mä olin Tubeconissa eilen, siksi missä mä lisäsin yhden päivän videoista, koska mä en saanut. Ja tota, mä käyn tää kattoon Kimiksin kanava ja hetkinen mä oon tiimissä. Mikä toi on? Niin käy tää kattoon Kimiksin kanava tota, jos teitä kiinnostaa, mitä mä tein siellä, koska niin tilatkaa Kimiksin kanava ja käykää kattoon, koska sieltä te näette, koska Kimiksihän kuvasit siitä sen kauhean koosteen. Ja mä käyn aika monessa kylpissä mukana. Sitä mä aina se on meidän, puun päällä, se on meidän puun päällä. Okei. Okay. Ja tota, mulla on nyt facecami. Mulla on tässä pitkä tarina. Eli tota, meillä oli vieraita. Sitten tota, ne, tai ku, niin, ne nukkuu mun huoneessa, koska on toi, meillä on toinenkin huone, mutta ne ei mahtunut sinne, kun se on paljon pieni. Niin mä siirsin mun ketoni sinne, ja sitten se oli vähän kaikki. Kysymys ja kuvaa facecam-videoita, ja nyt mulla on taas tää setup, tota, niin kuin kuuluukin. Ja joo, tota, ja niin, koulut alkaa. Mielipide. Perseestä. Joo, kivaa kirjoittaa. Eli tota, koulut alkaa. Ottaa päähän, kun ei voita, kun noin tulee kendon luutan. Perseestä. Perseestä. Niin. Sille ei voi mitään. Ja tota, mä ajattelin, että ensi viikolla, eli ei tällä viikolla, mitä. Niin, tota, mä teen tällaisen stream-viikon, eli mä striimaan yhden viikon putkeen joka päivä. Tai varmaan en ehkä koko viikko, niin kuin 5 päivää. Tai se pitää katsoa sitten. Mä ajattelin, että se ehkä pystyisi olemaan ensi viikko. Yes. Niin, tota, niin, kertokaa mielipiteenä siitä. Eli mä en silloin julkaisis yhtään videoa. Ja mä just hyppäsin alas. No, mullakin on sama kuin nää. Sitten... Onks tää Fast Boy? Tota, mä oon miettinyt, että mä aloitan uuden sarjan ja mä nyt mietin, että olisiko Pixelmon sellanen hyvä. Haluatteko, että mä kuvaisin siitä videoa? Niin tota... Niin, kertokaa kommentti, jos mä olisin vaikka kuvaisin joku Kimiksin kaa. Kertokaa ihmeessä teidän kommentit siitä. Kertokaa teidän kommentit. Ei, kun niin mielipide. Auteeksi, että mä vaan. Koska mulla ei ole tällä hetkellä mitään sarjaa. Mikä näkee näytillä mun kippuun? Oh. Niin, se oli vähän... Tänkin videon keksimisessä vähän vaikea. Hei, voidaan tehdä. Yksi creeperinä. Ei vaan yksi tämmöisestä vielä. Ja sitten tota... Mä oon tälleen... Tonne, tai niinku tuolla... Ihmeen deskissä on Strapoli. Niin käykää kattoo se, koska mä oon tota hankkimassa niinku uutta prossua tällaista, mä pystyn sit editoimaan paremmin. Niinku äänestäkää, että minkälaisia videoita te haluatte, että haluatteko se sasii ihan tavallisia, että mä en edita niitä yhtään, tai ehkä vai
vai sellaisia, että mä laitan niihin vaan jonkun intron. Mä veikkaan vai... kyllä, että joka ihminen, kun sun videota katsoo, haluaa katsoa editoitua materiaalia. Niin, tai jankun. Mä teen niinku sellaista editointia, että se on niinku editoitu, mutta siinä se ei ole täynnä mitään effektejä. Vai sellainen, että se on sellaisia lyhyempiä videoja, mutta se on niinku paljon enemmän editoituja. Jos mä sanon tuohon oman mielipiteen, niin mun mielestä joihinkin sarjoihin sopii erittäin hyvin ja hyvin ylieditoitu juttu, mutta niin, sitten joskin niin. Se on tosiaan täysin perseestä ja periaatteessa toi on mielipidekysymys sarjakohtainen juttu. Niin, mutta niinku ylipäätä sä et haluteks, että mä en edito yhtään vai että editoin niinku paljon. Kertokaa sitten ja mietitään siinä äänestyksessä. Ja se ei sitten välttämättä, että jos yksi voittaa, niin se ei tee niin. No niin, nyt kaikki videot on ihan samanlaisia. Että kyllä mä niinku jotain saata editoida. Mutta itse mä tykkäsin ehkä enemmän sellaisesta. Se on niinku editoitu, mutta se ei ole täynnä sellaisia effektejä, vaan niinku... Että se on niinku editoitu, mutta se on niinku sellainen... Niin. Hyvin selitetty. Joo. Sitten Maanopäkistä, eli tässä mun tekstoripäkissä, mitä mä itse käytän, niin mä oon nyt julkaissut tästä uuden versio, ja mä laitan joka tai tulevien videoiden keskiaina sen latauslinkin. Eli se on sellainen tekstoripäkki, että kun sä lataatte sen, kun tehän tietää, että Minecraftissa voi olla esim. Kaksi tekstoripäkkiä käytössä, niin tässä tulee se, tää on sellainen tekstoripäkki, että tää sä laitat niinku sen tekstoripäkin päälle. Et sä voit käyttää sen tekstoripäkkiin, missä sä ite tykkäät. Ja sitten laittaa tän siihen päälle, niin tää tuo tän nää jutut. Mä kyllä ite käytän tässä Fakefulia tän kanssa. Mä voin näyttää niinku resource pack, niin täällä on mulla. Tää on kyllä nyt 1.8, mutta kyllä se jotenkin toimii se vain nyt. Mut niinku, että tää laitaan tän toisen packin päälle. Niin voi käyttää sitä mitä haluu. Et niin. Siinä on vähän päivityksiä. Jos jotkut nyt dislikee tätä videoa sen takia, että mä paskoin jonkun servun. Koska mä oon kuullut, että tosi monet tulee dislikee sun kaikki videot, koska paskoit jonkun Minialogia-servun. Niin mä voin linkkaa Minialogia-servun striimissä. Mä voin linkkaa sen striimin, se on piilotettuna. Mutta mä voin linkkaa sen tonne deskiin, niin te voitte sitten käydä sieltä kattoon sen. Koska eniten siellä oli niinku kaikilla esiintiäisiin kaikkiin komentoihin termit. Sitten mä kokeilin kahta komentoa, kick all ja tp all. Ne molemmat toimi. Et en mä oo sitä niinku paskoa, ei sitä edes pystynyt paskoa. Niet. Jos siitä nyt raketti kauheasti. Niin voitte käydä kattoon sen, koska monet oli, et joo, mulla on todisteet ja mä näytän ne ihan just, mutta sitten ikinä niitä todisteet ei tullut. Et jos joku sanoo jotain, niin se ei välttämättä ole totta. Ei oo totta, koska monet sanoo, että sä paskuit sen joku sano, mutta sit se ei niinku oo totta. Okei, tää on kyllä kauheita saarnaamista. Niin. Jos te ihmettelet, mitä Miniplexissä on nää ihmeen kuoraanit, jotka lentelee täällä. Mä oon uuden antisiitin sellainen huijausjuttu. Että ne ei oikeesti tee mitään, mä oon lukenut siitä, että tullaan poistaa jossain vaiheessa, niin vaan yrittää huijata siitä. Joo. Jostain puhuttuu kaikki asiat, mitä mulla tässä hienossa listassa oli. Onko sulla vielä jotain? Ei mitään muuta kuin, että se peli on perseestä, eli tätä kannattaa pelata. Hyppäsin 2 kertaa alas sen takia, koska misklikkasin väärää asetta. Ja joo, sen mä haluan vielä sanoa, että Facecam tulee olemaan jatkossa ainakin yritän. Ja että sitten kun mä striimaan paljon kivempaa, kun mä pystyn tekemään YouTube-rankilla isompi MPS. Ololoo! Joo.